Hyvää iltapäivää kaikille. Olen Monika Sandell, siviilihenkilöstön toimialajohtaja ja Merivoimien esikunnasta. Ja olen tänään kertomassa teille case-tapauksesta puolustusvoimauudistus, joka tehtiin 2012-2015. Ja erityisesti henkilöstöalan näkökulmasta, eli käydään henkilöstötoimenpiteen ja sitten tukiorganisaatiotoimintaa lävitse. Ja esityksen sisältö, eli käydään nopeasti sitä aikataulua. Sitten katsotaan, mitkä oli ne henkilöstöalan näkökulmasta ne uudistuksen tavoitteet. Sitten mitkä oli meillä ohjenuorana, hyvänä työnantajan periaatteina. Sitten mitä meillä tarkoitti tämä tukiorganisaatiotoiminta. Miten me tehtiin meidän henkilöstötoimenpiteet. Ja sitten mihin tällä sitten kaikella päädyttiin. Eli vähän niin kuin, että mikä se tulos oli meidän puolustusvoimauudistuksessa henkilöstön osalta. Ja sitten vielä viimeiseksi, että mitä tästä kaikesta sitten opittiin. Aikataulusta sen verran, eli tästä haluan tuoda esille, että oli uudistus sitten minkä pituinen tahansa, tai iso tai pieni, niin kaikki kannattaa olla aina hyvin suunniteltu, vaiheet ja erityisesti aikataulu. Tässä puolustusvoimauudistuksessa oli monta vuotta tietenkin tätä aikaa, ja se on usean vuoden ajan niin uudistusta tehdä, niin siinä on puolensa ja puolensa. Mutta tästä ennen kaikkea, että ne on tarkoin suunniteltu, aikataulutettu, kaikki asiat huomioitu, ja se, että esimerkiksi henkilöstön tukeminen muutoksessa, niin pitää aloittaa tarpeeksi ajoissa. Eli tarpeeksi ajoissa mikäkin vaihe tulee, siihen pitää aloittaa. Tai sitten muuten voi tulla kiire ja sitten niitä ei tule toimia toteutettua tarpeeksi riittävän hyvin. Ja se, että jos on myös jotain säädöslakimuutoksia, niin myös niille pitää antaa se ja huomioida se aika, että kauan niiden muuttamisessa menee, jotta päästään siihen haluttuun lopputulokseen. Ja niin kuin tästä näkee, eli valtionhallinnolla yleensä, niin poliittinen ohjaus on tosi vahvaa, jota saatiin silloin heti noiden esiselvityksen ja ensimmäisen suunnitteluvaiheen jälkeen. Eli periaatteessa päätös siitä, mitä tulee tapahtumaan. Sen jälkeen tulee ministeriön hallinnolliset päätökset tarkemmalla tasolla, miten tapahtui, josta alkoi jo hyvissä ajoin sitten se säädösvalmistelu. Siitä aloitettiin jo jatkosuunnitteluvaihe, jossa jo heti tuli tuo henkilöstön tukeminen muutoksessa suunnittelu mukaan. Ja sitten toimeenpanovaiheeseen siirryttiin jo syksyllä 12. Ja se isossa aikataulukuvassa oli sitten toimeenpanovaihe jaettu vielä kahtia. Eli osa uudistuksesta tapahtui 14 alusta ja sitten suurin osa itse asiassa tapahtui sitten 15 alusta. Niin jokainen vaihe hyvin tarkkaan suunniteltu, mikä selkeyttää sen koko uudistuksen toimeenpanoa. Sitten uudistuksen tavoitteesta henkilöstöalan näkökulmasta. Eli tavoitteena oli se henkilöstömäärän vähentäminen 2100 tehtävää koko silloisesta kokoonpanosta. Mutta kuitenkin siten, että hyvän työnantajan periaatteita noudatetaan. Ja sitten tavoitteena, että turvataan henkilöstön palvelussuhteen jatkuvuus. Ja sitten pyritään minimoimaan se ilman työtä jäävien henkilöstön määrä. Ja jo tässä vaiheessa heti alusta asti on niin kuin tärkeää ymmärtää ja tuoda esiin se, että kuinka tärkeitä osaa tämä henkilöstösuunnittelu ja tukitoimet on tätä uudistuksen tekemistä. Ja heti alusta alkaen tehtiin selväksi, että jokaisessa hallintoyksikössä on nimettynä nämä koordinaattorit, eli mihin mennään kohta tarkemmin, jotka tukee sitten paitsi johtoa ja esimiehiä, mutta myös sitten koko henkilöstöä sen muutoksen läpikäymisessä ja läpiviemisessä. Mitä sitten nämä hyvän työnantajan periaatteet on? Eli meillä oli määritelty ja näitä kannattaa sitten myös tuoda kaikissa tiedotustilaisuuksissa esille henkilöstölle. Eli henkilöstölle tarjotaan tietenkin sitten puolustusvoimissa vapautuvia muita työtehtäviä.
Eli samalla kun lakkautettiin toisia organisaatioita, niin toisia perustettiin, jolloin syntyi myös uusia tehtäviä. Ja sitten osa taas tehtävistä muuttu. Eli se sisältö muuttui siten, että ehkä jouduttiin vaihtamaan ihmisiä. Ja vapautuneet työtehtävät aina verrattiin henkilöstön sitten osaamiseen. Tai sitten katsottiin, että jos on niin kuin koulutettavissa siihen uuteen tehtävään. Ja sitten oma henkilöstö oli tietenkin etusijalla, kun niitä uusia tai avautuvia tehtäviä täytettiin, mikäli he oli sitten koulutuksen ja osaamisen ja kokemuksen perusteella siihen kelpoisia. Ja tässä pitää tietenkin muistaa, sitten on eräitä virkoja, mihin on erityisiä kelpoisuusehtoja. Esimerkiksi siviilivirkoja, missä on ylempi korkeakoulututkintokelpoisuusehtona, että voi sitä virkaa hoitaa. Nämä kaikki asiat pitää sitten huomioida. Ja sitten taas tätä vapautuvaa henkilöstöä kohdennetaan puolustusvoimien sisällä osaamista vastaaviin tehtäviin. Eli tosiaan esimerkiksi puolustusvoimien palvelukeskus täysin uutena organisaationa perustettiin, niin sinnehän piti saada osaajat paikoilleen. Eli katsottiin sopivia henkilöitä sinne, ketkä lähtee käynnistämään tämän uuden organisaation hallintoyksikön toimintaa. Ja sitten myöskin tuetaan henkilöstön työllistymistä puolustusvoimien ulkopuolelle, esimerkiksi virkamieslain 20 pykälän mukaisesti, eli voidaan siirtää henkilön määräajaksi toisen työnantajan palvelukseen. Ja tässä uudistuksen aikaan tultiin vielä vastaan sitten palkanmaksussa, eli jos vaikka toinen työnantaja sovittiin, että hän työllistää vuodeksi, ja me tultiin vastaan, että maksettiin 6 kuukauden ajalta se palkka. Ja pääosin näissä tapauksissa, ketkä sitten sai tätä uuden työpaikan, niin myös sitten jäi sinne uudelle työnantajalle. Eli sai sieltä uuden uran ja uuden työn kokonaan. Sitten vielä kannustettiin henkilöstöä täydentämään sitä osaamistaan, eli että olisi sitä tarvittavaa osaamista näihin uusiin tehtäviin. Ja esimerkiksi uudelleen sijoittumista tukeva osaamisen kehittäminen järjestettiin itsekin tosi paljon erilaisia valmennuksia työnantajan toimesta. Ja niissä tuki tosi hyvin esimerkiksi TE-toimistot. Ja sitten oli kilpailutettu esimerkiksi AMI-edu tarjosi erilaisia koulutuksia, että miten tehdä CV:tä ja muuta työnhakuun liittyen. Ja sitten lievennettiin eläke- ja eroamissaavuttavien asemaa niin sanotulla ylivahvuusmenettelyllä. Eli turvattiin palvelussuhde eläketapahtumaan saakka, jos siihen eläkkeeseen pääsyyn oli maksimissaan 1 vuosi aikaa. Niin silloin pystyi jäämään niin sanottuun ylivahvuuteen meidän kokoonpanoon, että pääsi sitten kunnialla eläkkeelle, eikä joutunut jäänyt sitten ilman työtä just ennen eläketapahtumaa. Ja sitten viestintä on kaikissa muutostilanteissa kaiken A ja O. Eli viestinnällä tavoitteena on auttaa henkilöstöä ymmärtämään, mistä on kyse, miksi se on välttämätöntä tehdä ja mihin sillä tähdätään. Eli mikä se tavoite sillä muutoksella on. Ja tässä on niinku viestinnän osalta avainsanat on niinku ennakoivaa, rakentava ja inhimillinen muutosviestintä. Et sitä inhimillisyyttä ei saa niinku tässäkään kohtaa unohtaa. Ja sitten se on tärkeää, että sitten taas noista viestinnän periaatteista sovitaan ennalta ja sitä samaa viestiä viedään koko organisaatiotasojen läpi kaikilla tasoilla, esimiehet, johto, henkilöstöala, kaikki. Ja sitten yksi tärkeimmistä asioista muistaa, kun viestii esimerkiksi muutoksessa, ja tätä korostettiin erityisesti esimiehille ja johdolle, että ei saa mennä antaa lupauksia, joiden toteuttamisesta ei voi itse päättää. Se on niin helppoa, kun ihminen tulee siinä huolissaan omasta tulevaisuudestaan, niin sanoa, että ei sulle mitään käy, mutta ethän sä voi siinä kohtaa vielä tietää sitä ja luvata, koska se ei oikeasti ole sun päätösvallassa.
Ja se, mikä on kanssa, niin toistoja. Eli viestinnässä tarvitaan toistoja, toistoja, toistoja. Niin sen oman viestinsä saa sitten paremmin perille. Ja sitten toi, että käytetään aktiivisesti sitä koko tukikeinovalikoimaa, mikä on käytettävissä. Mennään siihenkin vähän myöhemmin tarkemmin. Ja sitten se, että ne henkilövalinnat tehdään niin, että ne on tasapuolisesti ja yhdenvertaisesti ja ne on niin kuin avoimesti siten, että kaikille pystytään perustelemaan se henkilövalinta, että miksi toi valittiin ja mua ei valittu. Siihen kysymykseen pitää osata erityisesti näissä muutostilanteissa vastata. Sitten lähdetään katsoa tarkemmin tuota tukiorganisaatiotoimintaa. Ja tässä on, miten se on meillä organisointi hallintotasoittain. Eli periaatteessa meillä on puolustusvoimissa kolme hallintotasoa. Ja jos lähdetään tuolta ylhäältä purkamaan tätä, niin keskustasolla koordinaattorit vastaavat siihen, että muutoksen kohteena oleva henkilöstö uudelleen sijoittamisesta sekä koko asian ohjauksesta puolustusvoimissa ja tukitoimenpideiden kohdentamista henkilölle. Eli siellä tehtiin ne viimeiset päätökset. Ja tosiaan nyt oli jaettu kahteen, eli HR-koordinaattoriverkosto, mikä on henkilöstöalan toimijoita, ja sitten on tukikoordinaattoriverkosto, mitkä oli yleisimmin sosiaalialalta, kirkollisalalta tai muita tällaisia henkilöitä, luotettavia henkilöitä, sit kun mennään tuonne paikallistasolle. Ja aluetasolla meillä oli kolme, koska oli kolme puolustushaaraa, mitä sanotaan aluetasoksi. Eli maavoimien esikunnassa, merivoimien esikunnassa ja ilmavoimien esikunnassa löytyi sitten vastaavat, eli HR- ja tukikoordinaattorit. Ja sitten jokaisessa hallintoyksikössä oli sitten 1-2 HR-koordinaattoria koosta riippuen, tai jos on ollut 500 henkilön hallintoyksikkö, niin siinä ei ihan yksinään ehkä pärjää, että kannattaa se sopeuttaa siihen henkilöstömäärään. Ja sitten noita tukikoordinaattoreita on yleisemmin ollut enemmän kuin yksi. Eli jossain saattoi enimmillään olla ehkä jopa 5 tukikoordinaattoria. Ja aluetasolla se tietenkin vastasivat oman alueensa, tässä tapauksessa puolustushaara, koordinaattoritoiminnasta, sen suunnittelusta ja sitten koulutuksista. Ja toimi sitten linkkinä sitten tuossa välissä eri toimien ja tasojen kesken. Ja sitten paikallistasolla taas koordinaattorit vastaa oman hallintoyksikön siitä tukitoiminnasta, sen vastuun ja mukaisesti, mitä kohta katsotaan vähän tarkemmin, mitä ne tehtävät sitten sisältää kummallakin koordinaattorilla. Eli tässä on työn joko, jos tätä katsotaan, niin HR-koordinaattori tosiaan henkilöstöalan eli työnantajan edustajana. Ja hänelle kuuluu nämä henkilöstöhallinnolliset toimet ja sitten sen lisäksi vielä johdon ja esimiesten tuki. Eli hoiti kaiken, osallistui henkilöstösuunnitteluun, huolehti näiden virkajärjestelytehtävien ilmoittamisesta näille muutoksen kohteena oleville. Sitten teki esitykset näiden tukitoimien kohdentamisesta ylöspäin ja sitten piti yllä tiedot tietenkin muutoksen kohteena olevista. Oli se linkki niin kuin sitten työnantajan ja sen muutoksen kohteena olevan henkilön välillä koko tämän muutosprosessin ajan. Ja sitten taas tukikoordinaattori niin on enemmän tämmöinen, ennen kaikkea heidän vastuulla oli sitten ihmisten kuunteleminen. Ja tämmöinen neuvominen ja ohjaaminen tarvittaessa sitten ammattiauttajan luokse. Ja yhdessä näitä hommia toki tehtiin. Ja tuossa on sitten vielä seuraava kuva. Eli ja sitten kun tuli irtisanomisuhalaisiin, niin heidän tiedot oli yllä. Ja sitten tosiaan oli kilpailutettuna tuo AMIEDU, mikä järjesti niitä erilaisia koulutuksia ja valmennuksia. Ja sitten HR-puoli oli taas sitten työvoimaviranomaisiin linkki sekä sitten, että miten siellä valtiolle.fi, eli siellä valtion rekrytointijärjestelmässä, niin miten siellä haettiin ja saatiin niitä virkajärjestely
katsottua virkajärjestelytehtäviä, miten niitä pääsi hakemaan ja ilmoittautumaan niihin. Sitten neuvottiin palvelussuhteen ehdoissa ja sitten pidettiin muutosturvakoulutusta. Ja sitten taas tukikoordinaattorit, koska sitten oli jonkun verran aika paljon myös sitä, että jouduttiin muuttaa paikkakunnalta toiselle. Niin he sitten niinku järjesti näitä tutustumiskäyntejä uudella paikkakunnalla. Ohjaa oikeaan tietenkin paikkoihin. Jossain järjestettiin jopa työnohjausta, koska heissä oli sitten taas niinku ihan ammattityönohjaajia mukana. Ja sitten just yrittää niinku saada sitä, että jos ihminen on täysin siinä muutosmasennuksessa tai siellä ja ei oikein tiedä, että mitä niinku pitäisi tehdä, niin yrittää niinku saada aktivoitua sitä ja vähän niinku sitä näkökulmaa laajennettua, että tässä ei ole nyt kaiken loppu, koska sitten osa kumminkin ihmistä oli semmoisia, jotka on 30 vuotta ollut talossa töissä, niin se on todella kova paikka siinä vaiheessa, kun sulle kerrotaan, että sun työ ei ehkä jatkukaan, niin ethän sä ole hakenut mihinkään, että sä et tiedä yhtään mitään mistään, ja oot vaan luottanut koko ajan siihen, että tästä jää vielä eläkkeelle. Ja sitten just niinku tunnepuoli oli siellä tukikoordinaattoreiden. Ja kaikki koulutukset, infot ja nämä niin tehtiin aina yhdessä sitten HR- ja tukikoordinaattoreiden kanssa. Ja he olivat niinku työparit aina paikalla ja sitten nimenomaan läsnä. Ja se, että ihmiset pystyivät menemään heidän luokse puhumaan asioista ja kysyä ihan mitä tahansa, mikä mieltä askarrutti. Se on tosi tärkeää, että on ihmisillä on niin mahdollisuus keskustella ja kysyä. Ja sitten tässä on, meillä oli myös tämmöiset peruspilarit, koordinaattoreiden peruspilarit. Eli tuosta nostaisin kyllä sen läsnäolon kaikista tärkeimmäksi. Ja, ja he itse asiassa välitti eniten sitä tietoa sitten taas näille muutoksen kohteena olevalle henkilöstölle. Ja se, että onnistunut koordinaatiotoiminta edellyttää tosiaan sen koordinaatiotyön toimintamallin ja toimintakentän, eli ne tehtävät, roolit, työnjako, resurssit, välineet ja säännöt, luomista ja käyttöönottoa. Ja se, että ne peruskäsitteet, periaatteet ja sitten tämä henkilöstösuunnittelun vaiheet ja aikataulu ymmärretään samalla lailla vielä kaikilta osin. Niin se on, että eli me pidettiin tosi paljon itse asiassa myös sitten koordinaattoreille omaa koulutusta. Aloitettiin sieltä heti niin kuin ihan alusta. Ja me oli samaan aikaan sitten taas niin kuin aluetasolla ja keskustasolla muodosti tämmöisen koordinaattoreiden suunnitteluryhmän, joka suunnitteli kaikki sen uudistuksen aikana pidetyt tai pidettävät koulutukset, infot omalta osalta tietenkin. Ja sitten taas laajennettiin sitä koordinaattoreiden osaamista, koska oikeastaan kellään, kun ketkä lähti tähän niin kuin koordinaattoriksi, niin ei ollut sitten taas muutosten läpiviennistä mitään kokemusta. Eli me alussa lähdettiin ihan alusta, mitä tarkoittaa muutos ja miten se vaikuttaa ihmiseen. Kaikki nämä asiat käytiin koordinaattoreiden kanssa läpi. Ja tietenkin siitä tulee se vertaistuki myös, että se ei ole mitään ihan kaikista. Aina ei ollut ehkä sitä helpointa työtä kuunnella niiden ihmisten murheita ja hoitaa asioita. Niin varsinkin kun sitten, jos oli kauan ollut samassa paikassa töissä, niin saattoi olla jopa ystäviä. Että se vertaistuki on ihan ehdoton ja omat tilaisuudet sitten taas koordinaattoreille. Ja sitten meillä oli vielä tukena tällainen koordinaattoreiden huoneentaulu, mihin kannatti aina olla printattuna oikeasti työhuoneen seinällä ja aina palata siihen välillä, että muistuttaa itseäänkin, koska todellakin kaikki koordinaattorit, mitä meillä oli nimettynä, niin todella tunnollisia ja siis todella halusi kaikkensa tehdä ihmisten auttamiseksi. Niin erityisesti toi kohta tuosta, että älä yritä itse osata kaikkea. Et se on hirmu tärkeää muistaa siinä kohtaa, koska sit sä rasitut itse niin paljon, etkä enää oikeasti pysty hoitaa sit kohta yhtään mitään enää. Vaan
se, että ymmärtää, että hei, osaaja on tuolla ja osaa ohjaa sekä ihmisen että itsensä sitten oikein tiedon lähteelle. Ja se, mikä tässä on helposti on kanssa vaarana käydä, että ryhtyy itse terapeutiksi, niin sekin piti muistuttaa aina niin kuin koko ajan, että älä ryhdy terapeutiksi, vaan tarvittaessa ohjataan sinne ammattilaisten luokse, ketkä osaa sitten sen homman. Ja sitten toi oli hirmu tärkeää tuossa matkan varrella toi, että iloitse pienistäkin voitoista ja jaettiin ne. Eli joku oli onnistunut vaikka jonkun ihmisen työllistämisessä, niin sitten heti jaettiin se koko verkostolle, että hei, että tälleen mä onnistuin ja nyt on tosi hyvä mieli. Ja koska kaikki saa siitä voimaa, ei vaan se, niin kuin se yksittäinen koordinaattori, vaan oikeasti ne onnistumiset kannattaa heti jakaa koko verkostolle, kun niitä tulee. Paitsi silleen, että niistä saa esimerkkiä, että miten voi onnistua, niin myös siitä, että saa voimaa. Ja sitten tässäkin vielä, että ei itsekään anna niitä katteettomia lupauksia, että sä et voinut mennä lupaamaan, että kyllä mä sulle hommaan jonkun työpaikan, koska eihän se ole mahdollista. Ethän sä voi mennä kenenkään muun puolesta sitten esimerkiksi työhaastatteluun. Että kyllä se, niin kuin se valmennus, niiden henkilöiden niin kuin tsemppaaminen, että saa ne itse aktivoitumaan ja menemään niihin työhaastatteluun ja muuta, niin se oli se niin kuin oikeastaan se kunnon taito, mitä siinä koordinaattorilta vaadittiin. Sitten jos mennään katsomaan noita henkilöstötoimenpiteitä, mitä niiden osalta tehtiin, ja sitten pitää muistaa, että nämä kaikki kulki koko ajan rinnan. Eli tukitoiminta, henkilöstösuunnittelu, toimenpiteet, ja sitten oli tämän lisäksi vielä organisaatiosuunnittelu, mitä tehtiin siis hyvin pitkälle vielä, viimeisiä viilattiin. Niin joo. Eli henkilöstösuunnittelun pelisäännöt. Nämä on semmoiset, mitä käytiin itse asiassa ensimmäisestä tiedotustilaisuudesta alkaen läpi. Ihan eka kerta, kun kerrottiin, että muutos on tulossa ja mitä se voi tarkoittaa, niin nämä käytiin henkilöstölle läpi. Eli miten me henkilöstösuunnittelua tehdään. Eli tosiaan avointa, tasapuolista, läpinäkyvää. Eli läpinäkyvyys on se avainsana tässä. Ja kaikki ratkaisut, mitä tehdään tai tehtiin, niin pitää olla sit pystyä myös perustelemaan. Ja se, että uudet organisaatiot tarvitsevat sen osaaminen, se piti varmistaa ensisijaisesti, saada ne katsottua. Ja sitten mikä meillä toteutettiin, niin halukkuuskysely, eli muutoksen kohtana oleville henkilöille annettiin mahdollisuus esittää halukkuus, mihin tehtäviin he sitten haluaisivat sijoittua, jos nykyinen tehtävä oli loppumassa. Ja itse asiassa vastausprosentti oli yli 90 pitkälle, lähes kaikki ilmoitti sen oman halukkuutensa niihin tehtäviin, mihin sitten haluaisin sijoittua. Ja sitten tietenkin etusijaisten huomioiden rekrytoinnissa, eli kun uusi tai avautuu tehtävä, niin etusijalle voidaan niitä suoraan itse asiassa joko virkajärjestelyssä tai jopa ennen virkajärjestelyä sitten tarjota. Anteeksi. Ja sitten on tämä uudelleen sijoittaminen, eli etusijaisuus siinäkin, ja takaisinottovelvollisuus. Eli vaikka palvelussuhde oli sitten jo päättynyt, niin tietyn aikaa oli sitten vielä takaisinottovelvollisuus voimassa. Eli jos osaamista vastaavia töitä tai pienellä koulutuksella, niin otettiin sitten heti, kun avautui tehtäväni takaisin töihin. Sitten meidän henkilöstösuunnittelu oli useassa vaiheessa, eli se oli 4 vaiheista heti sen esisuunnittelun jälkeen. Eli tällä taas selkeytettiin sitä henkilöstösuunnitteluprosessia,
ja niiden toimenpiteiden toteuttamista. Ja samoin ne koulutukset, mitä kuhunkin vaiheeseen niin kuin kuuluu, niin ne pystyttiin järjestämään oikeaa koulutusta oikeaan aikaan ja oikeille kohderyhmille. Eli vähän niin kuin asia kerrallaan. Ja tässä on esimerkkinä vaihe ykköseen kuuluu se halukkuuskysely, mistä äsken sanoin. Ja sitten sen perusteella tehtiin jo sitten henkilöstösuunnitelman luonnos. Eli ne ensimmäiset sijoitukset tehtiin. Mikäli löytyi jo sijoitus siinä heti ensimmäisessä vaiheessa, niin sitten ryhdyttiin siihen henkilökohtaiseen yhteistoimintamenettelyyn, ja mikä päätyi siihen tehtävän määräyksimiseen ja mahdollisesti nimitykseen. Mutta jos ei tuossa ykkösvaiheessa löytynyt sitä sijoitusta, niin sitten sut nimettiin muutoksen kohteena olevaksi, josta päästään sitten tuohon ensimmäiseen henkilökohtaiseen muutoskeskusteluun, mistä pikkuisen tarkemmin kohta, mutta tässä sen verran, eli siinä keskustelussa kerrottiin sille henkilölle henkilökohtaisesti kasvokkain, että nyt olet muutoksen kohteena ja henkilöstösuunnittelun ensimmäisessä vaiheessa sinulle ei valitettavasti ole löytynyt sijoitusta puolustusvoimien tehtäväkokoonpanossa. No, sen jälkeen totta kai tuli lisää tehtäviä, mihin pystyi ilmoittautumaan. Ja taas normaaliprosessin mukaan tehtiin valintoja. Ja taas jos tuli valituksi tehtävää, niin taas lähdettiin YT-menettelyyn ja tehtävän määräämiseen kautta nimityksiin. Mutta sitten jos ei sitten toisessakaan vaiheessa löytynyt vielä sitä sijoitusta tai ei tullut valituksi johonkin tehtävään, niin siinä vaiheessa sitten tuli ajankohtaiseksi tämä muutoskeskustelu kakkonen. Tässä on lyhenteitä, mutta älkää antaa häiriä. MK2 meni, eli muutoskeskustelu kakkonen, jossa todettiin, että se henkilö on sitten irtisanomisuhan alainen tässä vaiheessa. Ja sitten vaihe 4 oli se varsinaiset toimenpiteet sitten, eli siellä tuli nämä mahdolliset irtisanomisilmoitukset ja uudelleen sijoittaminen ja muut. Eli tällaisissa vaiheissa ja jokaiseen vaiheeseen liittyi sitten ison henkilöstömäärän kouluttamista, opastamista ja erinäköisiä toimenpiteitä. Mutta kun oli selkeästi näin vaiheistettu, niin ne oli ehkä helpompi, tai ainakin semmoinen palaute tuli sitten niistä, että ne oli sitten niin kuin paljon helpompi, että pystyi aina keskittyä siihen tiettyyn vaiheeseen, ettei koko prosessia tarvinnut yhdellä kertaa ajatella ja miettiä. Tässä otin esimerkiksi vaiheen 3 etenemisestä, eli jokainen vaihe noista vielä totta kai me purettiin pienempiin osiin tai tarkemmaksi. Eli tuossa on nyt ollaan tuossa, eli kaikki kuvattiin aina aikajanalla, eli tässä on lähes vuoden aikajana. Ja tuossa on ensimmäisenä, jos lähdetään vasemmasta alakulmasta kohti oikea yläkulmaa, niin siellä on se muutoskeskustelu 2, missä todettiin nämä henkilöt irtisanomisuhan alaiseksi. Ja tuossa näkee, että kaikille oli selvät päivämäärät, ajanjaksot. Eli tuossa aikavälissä piti nämä muutoskeskustelu 2 käydä koko puolustusvoimien osalta. Ja tuossa on noin 3 viikkoa ollut siihen aikaa. Koska sitten taas sen jälkeen piti varata aikaa siihen, että saadaan se päätös niistä irtisanomisuhan alaisista. Ja samalla katsottiin niitä, että jos kenellä oli se eläkeikä siellä lähellä, niin esitykset niistä piti samaan aikaan saada, että tämmöinen voidaan sijoittaa ylivahvuuteen. Sitten ei mennyt kauhean kauan eteenpäin, 2 viikkoa, niin piti saada jo sitten esitykset niistä irtisanottavista liikkeelle. Ja kun se kaiken takarajan on aikataulun oikeasti määrittää se, että koska ne irtisanomisilmoitukset piti saada niille irtisanottaville. Kun se pitää saada toimitettua 6 kuukautta ennemmin, niin oikeastaan kun sä ajattelet, miettii sitä ajanjaksoa tai sitä aikataulua, niin kannattaa tuommoisesta esimerkiksi toi kohta, toi on se piste, mistä kannattaa lähteä rakentamaan sitä niin kuin käänteisesti, sitä koko aikatauluajattelua. Eli 6 kuukautta ennen pitää olla, niin sitten lähdettiin miettimään, mitä temppuja pitää olla tehty sitä ennen, niin siitä saatiin muodostettua se koko aikataulu. Ja samaan aikaan
siellä menee se normaali tehtävien täyttäminen rekrytointiprosessin mukaisesti. Ja käydään yhteistoimintaneuvottelu, jossa on löytynyt tehtävä, tehdään tehtävän määräyksiä. Eli kaikki tuossa liikkuu samaan aikaan, mutta tuossa on ne kriittiset pointit, mikä on aikataulutettu. Ja se on ihan käsittämätöntä, kuinka näinkin iso organisaatio pysyy itse asiassa tasan tarkkaan tuossa aikataulussa. Ja kaikki saatiin ajallaan tehtyä. Mutta se tarvii sen, että sitä viestitään, kerrotaan, koulutetaan, opetetaan kaikilla tasoilla koko ajan. Ja kaikki sitoutuu vielä siihen. Ja sillä se onnistuu. Sitten tuosta muutoskeskustelusta. Eli jos tämä on vähän oudompi asia, niin esimies tosiaan sen alaisensa kanssa on sen muutoskeskustelun käynyt, jossa se on se selvitetty se asema siinä muutoksessa. Eli se oli se ykkösessä oli se, että status muuttuu siinä muutoksen kohtana olevaksi, kun ei löytynyt siihen ekalla kierrolla sitä sijoitusta. Ja kakkoskeskustelussa oli se irtisanomisuhan alaiseksi. Mutta jokaista muutoskeskustelukierrosta, puhuttiin kierroksista, niin ennen niin koulutettiin sekä esimiehet. Ja nyt tässä esimiehellä tarkoitetaan sitten ei kaikkien hallinnollisia esimiehiä, vaan me määritettiin, että muutoskeskusteluesimies on joko hallintoyksikön, eli joukko-osaston se komentaja, esikuntapäällikkö, henkilöstöpäällikkö tai sitten joukkoyksikkö, jos se on iso, niin sen komentaja. Eli joka ikinen esimies ei joutunut niin kuin tähän prässiin ja siihen niin kuin tavallaan siihen kohtaamiseen sen muutoksen kohteena olevan henkilön kanssa. Ja niissä koulutuksissa tehtiin case-tapauksina näitä harjoitteita. Eli siellä oli esimiehet, nämä muutoskeskusteluesimiehet ja koordinaattorit aina. Sitten meillä oli myös koulutuksia, missä oli myös järjestöjen edustajat mukana, eli luottamusmiehet. Ja ne oli myös tosi hyviä koulutuksia, koska sitten kaikki oltiin samalla viivalla, että mitä tapahtuu, miksi tapahtuu, miten tapahtuu. Ja tosiaan noille esimiehille sitä muutoskeskustelun käymistä, niin me keksittiin erilaisia skenaarioita, että mitä siinä keskustelussa voisi käydä, ja sitten jaettiin niin kuin rooleina. Käytiin eka ne perusteet, että miten se kuuluu, että miten sä voit vuorovaikutuksessa, ja miten sitten, että jos toinen reagoi tälleen, että miten sä voit siihen taas vastata. Ja käytiin niin kuin just sitä, että pitää arvostaa toista ihmistä ja kuunnella sitä, koska se on niin kuin se kohta, että jotkut haluaa sitten ruveta heti puhumaan siinä ja jotkut ei taas kyllä nyt puhu yhtään mitään. Ja sitten näissä muutoskeskusteluissa oli vielä silleen mahdollista, että henkilöllä oli mahdollista ottaa se oma luottamusmies mukaan sinne. Ja sitten myös esimiehet käytti sitten taas aika paljon tukenaan sitten HR-koordinaattoreita. Eli et kunhan se osallistujat oli sille muutoksen kohteena olevalle henkilölle ok, että he on siellä paikalla, niin sitten jo kaikki osallistuvat siihen. Ja niistä pääosin on kyllä meni tosi hyvin, ja se mä uskon, että jos ne olisi vaan heitetty kylmiltään sinne niin kuin näihin keskusteluihin kertomaan, että nyt kuulee jo ihan niin kuin tehtävää löytynyt, niin olisi voinut tapahtua kaiken näköistä, ei uskaltaisi kuvitella. Et sen takia nämä niin kuin valmistautumiset näihin, sanotaanko haastaviin vuorovaikutustilanteisiin, on todella, todella tärkeää. Sitä ei voi ikinä niin kuin liikaa painottaa. Ja todellakin ihan harjoittelemalla. Sitten pikkusen noista erityistuista. Eli meillä oli tämmöinenkin kuva sitten, koska kaikkihan tuet ei sitten heti tietenkään joka vaiheessa, ensimmäisessä vaiheessa pamahtanut käytettäväksi. Eli siihen muutoskeskustelun ykkösen kohdalla tuli vasta osa niistä erityistuista käyttöön.
ja sitä kuvattiin niiden tukien käyttöön tuloa tällaisella kuvalla, millä ne sitten selvitettiin, että nyt kun sun status on toi, niin sä voit miettiä, että haluatko sä käyttää esimerkiksi ottaa ton irtisanoutumiskorvauksen käyttöön. Eli se tarkoittaa sitä, että irtisanoutui ja sitten maksettiin palveluvuosien perusteella tietty palkkakorvaus. Ja sitten taas, kun jos susta tuli irtisanomisuhan alainen, tuossa on vielä näkyy ne päivämäärätkin, koska ne on tapahtunut ne päätöspäivämäärät, niin sitten tuli edellisten lisäksi vielä noi erityistuet käyttöön. Ja sitten tuossa on, jos sut on irtisanottu, eli sä oot saanut sen irtisanomisilmoituksen käteen, niin sitten sulla on oikeus siihen muutosturvaan. Ja sitten tuossa vielä näkyy, että kauan se takaisinottovelvoitteet. Velvoite on sitten työsuhteiselle ja virkasuhteiselle, se oli silloin eri ajat, eli virkasuhteisillahan se on paljon pidempi kuin työsopimussuhteisella. Mutta se riippuu tietenkin, että minkä virkaehtosopimuksen tai työsopimuksen ehtosopimuksen piirissä on. Sitten mihin me tällä kaikella päädyttiin, mikä tämä lopputulema oli. Niin, eli jos muistatte, niin tavoitteena oli se 2100 tehtävän vähentäminen kokoonpanosta. Ja tuloksena oli se, että kokoonpano pieneni 2408 tehtävää. Ja henkilöstön määrä väheni sitten uudistuksen aikana 2281 henkilöä. Ja tuosta niin luonnollista poistumaa on 1682. Eli eläkkeellekin jäi tosi paljon itse asiassa. Ja sitten kun mietitään, että niinku worst case scenario olisi ollut se 2100 joutuu muutoksen kohteeksi ja irtisanotuksi ja kaikkea muuta, niin loppujen lopuksi silloin 12 syksyllä muutoksen kohteena oli kuitenkin vain 865 henkilöä. Et niin paljon pystyttiin jo sitten siinä ensimmäisellä suunnittelukierroksella suunnittelemaan uusiin tehtäviin. Ja sitten puolustusvoimien sisällä uuteen tehtävään siirtyi raportointiajankohtana niin 235 henkilöä, virkasiirtoja eli toiseen virastoon siirrettiin 29, jotka työllistyivät sitä toisen viraston palvelukseen. Irtisanoutumiskorvauksen otti 172 henkilöä ylivahvoituen, eli ne, keten oli korkeintaan se yksi vuosi siihen eläköitymiseen, oli 64 henkilöä. Ja sitten loppupelissä irtisanottiin 140 ihmistä. Eli worst case scenario 2100, muutoksen kohteen oli 865, eli lähellä 1000, ja sitten loppujen lopuksi irtisanottiin 140. Ja no raportointiajankohtana, eli tämä on 15 vuodelta tämä loppuraportti, mistä tämä luvut on, niin silloin oli vielä 4 semmoista irtisanomisuhan alaisia ihmisiä, mitkä oli jollain perhepoliittisella vapaalla. Ja sitten muu poistuma oli tuossa hetkellä 146. Mutta se, että mitä se olisi voinut olla pahimmillaan, kuin sitten se, että mihin niin kuin lopputulemaan tultiin, niin ainakin mun mielestä voi sanoa ihan rehellisesti, että onnistuttiin aika hyvin tuon uudistuksen tekemisessä. Nyt kun on tuosta eletty muutama vuosi eteenpäin, niin on osa sitten jo tullut takaisinkin puolustusvoimiin töihin. Eli ketkä silloin otti esimerkiksi noita irtisanoutumiskorvauksia, niin on työllistynyt takaisin. Tai muuten lähti muualle töihin tai jouduttiin irtisanomaan, niin heitä on tullut takaisin kyllä jo ihan useita. Että. Ja se muu huomio, mikä aika mielenkiintoista aina, ja ehkä se liittyy jotenkin tähän muutokseen, niin tuon uudistuksen aikana, eli 12-15 vuosina, niin ne sairauspoissaolot pieneni 1,1%. Eli se on niin kuin mielenkiintoista, että jotenkin että luulisi, että siinä, ja mekin odotettiin niin kuin pahinta, että sitten kun sä saat tiedon, että sä oot muutoksen kohteena, niin sitten alkaa niin kuin se sairauspoissaolot ja muut, mutta ei, kun sitten oikein niin kuin tsempatti, että hei, että mä oon niin kuin oikeasti, mä oon hyvä työntekijä. Ja mä oon tärkeä teille, ottakaa pitäkää mut töissä. Että semmoinen ihme tsemppaus tuli ja se oli ihan mieletöntä jotenkin katsoa sitä.
Mitäs siitä nyt voi jälkiviisaana sanoa sitten, mitä siitä opittiin? Eli positiivista oli se, että kokonaisuudessaan toi tukiorganisaatiotoiminta koettiin kyllä tosi hyvänä ja sai joka puolelta kiitosta. Ja sitten etenkin just näiltä muutoksen kohteena olevilta ja sitten esimiehiltä, koska he ei olisi yksin pystynyt koskaan niitä kaikkia toimenpiteitä tekemään, mitä oli, ja sitten olla sen henkilöstön tukena. Ja sitten oli riittävästi, pidettiin just erilaisia infokoulutustilaisuuksia, ja se viestintä ja yhteydenpito henkilöstöön toimi tosi hyvin. Ja sitten tietenkin siinä on sekin plussapuoli, positiivinen asia, että nämä koordinaattorit saa niiden oma osaaminen niin kuin tällä alueella taas kehittyi ihan valtavasti. Eli he oppi itsekin tosi paljon uutta ja oli semmoista erilaista ja he niin kuin itsekin tykkäsivät siitä tosi paljon. Ja itse asiassa nyt on pakko sanoa, että edelleen jatketaan näiden koordinaattoreiden kouluttamista. Meillä on 4 videoneuvottelukoulutuskertaa vuodessa ja aina eri aiheita. Eli me ollaan jatkettu sitä ja ehdottomasti on, niin kuin, että oli se muutos sitten mikä tahansa, niin heidän osaamista kannattaa niin kuin käyttää hyväkseen. Eli ei sen tarvitse olla tämmöinen massiivinen, huikean iso muutos, vaan se voi olla pienempikin. Että tämmöisiä henkilöitä kannattaa mun mielestä olla ehkä joka organisaatiossa. Ja sitten tämä henkilöstösuunnittelusta, niin tämä just tämä nimenomaan tämä vaiheisuus, että se oli selkeätä, pystyttiin kaikki, se selkeytti sitä muutosprosessia, mikä oli eka vaan sellainen ihme möykky ja ehkä ihmisten mielissä, niin tuolla pystyttiin niinku tuomaan niitä perusteita, sitä läpinäkyvyyttä siihen koko prosessiin. Ja sitten just, että oli tosi selkeät ohjeet, aikataulu, mikä piti, että siitä ei niinku lipsuttu yhtään. Pidettiin niistä sovituista asioista kiinni, noudatettiin niitä periaatteita näkyvästi, mistä puhuttiin tässä, mikä tässäkin käytiin läpi, ja tehtiin yhdessä. Se yksi isoin asia tässä on yhdessä tekeminen. Eli koko organisaatio pitää panostaa siihen ja tehdä yhdessä tämä homma, kun ketkään ei pysty niinku yksin sitä tekemään. Ja sitten aina, missä pitää ottaa oppia, niin sitten tämä niin sanottu jäljelle jäävä henkilöstö, eli kenellä työt säilyy, niin he olisi toivonut myös tukea. Eli nyt keskitettyy pääosin vaan tähän henkilöstöön, mitkä oli muutoksen kohteena, eli oli ehkä työ loppumassa tai sitten muuttamassa toiselle paikkakunnalle. Mutta sitten kun oli semmoistakin henkilöstöä, että ketkä sai jäädä siis nykyiseen paikkaan ja periaatteessa olemassa olevaan tehtäväänkin, mutta se saattoi se sisältö sen verran kuitenkin muuttua, että he olisi myös toivonut sitten vähän enemmän niin kuin huomioimista ja semmoista tukea. Koska siinä oli sitten taas aika monella semmoinen oman osaamisen kehittämisen ongelma, että yhtäkkiä heitettiin ja sitten jo oli vähän hukassa, ei oikein tiennyt, että mistä sen uuden osaamisen nyt käy hankkimassa.